Koronapandemia on ajanut myös perinteisen nuorisotaloilla tapahtuvan nuorisotyön muutoksen äärelle. Mitä nuorisotyö pitää sisällään keväällä 2021? Lähdin Helsinkiin Oulun kylän Nutalle ottamaan asiasta selvää. Nuorisotyöstähän on kadonnut semmoinen perinteinen talotyöskentely lähes kokonaan. Että me tehdään työtä alueella jalkautuen ja sitten me tehdään työtä päässä verkossa. Me on myös mahdollisuus tehdä pienryhmätoimintaa tällä hetkellä alle 12-vuotiaalle tai 2008 syntyneille ja nuoremmille. Mutta niissäkin on ryhmäkoot tosi rajattuja. Miten nuoret voivat nyt ja miten se näkyy nuorisotyössä? Kohdataan erinäisiä ongelmia, lieveilmiöitä, että sitä tulee tästä, että ei ole tekemistä ja voi alkaa ahdistaa pikkuhiljaa ja ei ole sellaisia rakenteita, mitkä voisi auttaa elämänhallinnassa ja hyvinvoinnissa, niin nuoret voi pahoin. Kun toimintaa ja harrastusmahdollisuuksia on vähemmän, on osa nuorista niin sanotusti hävinnyt nuorisotyön tutkasta. Joitakin ennen pandemiaa Nutalle tulleita nuoria ei ole enää myöhemmin tavoitettu. Kun nuoria ei enää samalla tavalla näe, on kontaktien ylläpitäminen muuttunut haasteelliseksi. Nuorten määrä, joihin pystytään pitämään yhteyttä, se on romahtanut todella paljon. Ihmiset jää pois meidän toiminnasta. Mutta ei niin pahaa, ettei jotain hyvääkin. Nuoriso-ohjaajat näkevät, että pandemia-aika on tuonut nuorisotyöhön myös hyvää. Meidän työvälineet tai työkalut on muuttunut tosi paljon laajemmiksi. Eli me ollaan just verkostoitu paljon paremmin, mitä meillä on aiemmin ollut ehkä aikaa tai resursseja. Niin nyt ollaan saatu sitten jopa ehkä tavoitettu myös joitakin uusia nuoria, jotka ei ole aiemmin käynyt nuorisotaloilla juurikin esim. Internetin kautta. Nyt nuoriso-ohjaajat pitävät nuoriin yhteyttä pääasiallisesti sosiaalisen median viestintäkanavissa, kuten WhatsAppissa, Snapchatissa ja Discordissa. Myös ulkoilutreffejä sovitaan. Tavataan myös jossain muualla kuin vaan sisätiloissa, että sitten silläkin tavalla ollaan saatu uusia nuoria tavoitettua.